Maritsu, tuli neljäs sijaa sulle tuossa kehorakennuksen SM-karsina raskaassa sarjassa. Mitä oot mieltä sijoituksesta? No, sijoitus on ihan kohtuullinen, että olisi tietysti voinut olla yhden ainakin kirkkaampikin, mutta ihan tyydyttää. Entäs sinun kunto, ootko tyytyväinen tämänhetkiseen kuntoon? No, kunto on mun mielestä ajankohtaan nähden ihan ok, että tässä on 3 viikkoa aikaa vielä tiivistellä ja siinä sitten tehdään vielä loppusilaukset. Kerro hiukan reseptiä, mikä on tämän seuraavan 3 viikon missio. No, sanotaan, että 1-2 kiloa pois ja fileet kaikki esiin, että ei siinä varmaan reseptiä mitään muuta kuin samoilla jatketaan ja toivotaan, että raso palaa saman kaavan mukaan niin kuin ennenkin. Oletko asettanut Lahteen jotain tavoitetta sitten näiden sijoitusten suhteen? No, siellä on tietysti eri pojat sitten vastassa, että se katsotaan sitten erikseen, mutta totta kai lähdetään voittamaan ensinnäkin itseni ja sitten myös parhaani mukaan muiden päänahkoja. Sä oot kilpailu aikaisemminkin. Eroaako tämä dietti jollakin tavalla noista aikaisemmista? No, nyt mennään aika paljon suuremmilla hiilareilla. Silloin mentiin ehkä vähän enemmän proteiinivoittoisella dietillä ja nyt mennään korkeilla proteiineilla, mutta on myös hiilari aika reippaasti mukana. Että tuntuu toimivan, että pysyy paino paremmin. Sulla on myöskin tuolla Fastin sivulla blogi ja siellä käy tietysti paljon sitten faneja katselemassa, mitä sä sinne kirjoittelet, ja haluaisitko kenties lähettää joillekin ihmisille terveisiä? No, tietysti kaikille lukijoille, edelleen kannattaa seurata, että ainakin kisoihin asti päivitellä erittäin tiiviisti, että tässä välissä, ja totta kai terveiset lähtee tukijoukkoille kotiin ja sitten myös kiitoksia teille Fastin suuntaan ja sitten muille sponsoreille. Hyvä, kiitoksia sulle ja tsemppiä jatkoon. Kiitoksia.